No mitä? Vähän eteenpäin. Istu. Pidä paikka. Oikein hyvä. Paikka. Tule! Yes! Hyvä jätkä. Hieno mies. Pikkasen iso hyppy sieltä tuli, mutta se pointti tässä on se, että nyt se pitäisi käyttää sitä takaosaa. Ja nyt se teki sen ihan pitelemättä, koska se äsken huomasi, näin mä oletan, nyt mä teen oletuksia. Se äsken huomasi, kun mä pakotin sen ottamaan, eli nostin etujalat ja silloin pakko ottaa takajaloilla se eka liike. Ja tää tulee silloin paremmin. Se huomasi, että se on helpompaa näin päin. Niin nythän se käytti sen sitten. Ja sit sieltä vaan tuli isompi hyppy, koska se Sai oli vähän se, voimaa ai täältä enemmän. tuleekin näin paljon, oho! Just joo. Et se on se pointti. Nyt me saatiin se takaosa toimimaan sieltä, mitä niin koko ajan hain. Se mun mielestä siellä sarjalla toimii ihan hyvin, mutta kun siellä ei tarvitse ponnistaa niin paljon ylöspäin. Tää on ihan eri juttu. Tässä tarvitaan maksimivoimaa, kun siellä se on niin sitä, että mennään vaan vauhdilla. Ja siinä se käytti itseään ihan hyvin. Tässä se tarvii käyttää paljon enemmän voimaa ja paljon voimakkaammin tehdä se painosiirto kuin siinä sarjalla. Ja tässä sillä alkoi olla hoppu ja se sähläs ja rohlas ja sellaista. Mitä täällä teidän Nyt se räpsistä löysi sieltä. Eikä me nyt ruveta tän korkeammalle mennä. Se kuitenkin meni jo ton 25 paikaltaan. Ja siis sillä on semmonen rakenne, että sehän kykenee sen 350 paikaltaan, mutta ei varmaan tänään. Tää on semmonen harjoitus, mitä te saisitte tehdä. Ja just niin, että sä huomasit hyvin, sä näit itse milloin se toimi hyvin. Et se on se, että sä haet tavallaan sitä, että se lähtee tuleen, että se ponnistaa kunnolla sieltä takaa. Joo. Ja että se tulee suorana. Se että jos se alkaa se kroppa vetkuu tuossa keskellä tai jotain muuta, sehän istuu nyt mun mielestä takajalat leveämmällä kuin siitä, mitä se istui, kun me aloitettiin. Huomaatko? Joo, nyt istuu aika leveä. Niin, ja se kertoo siitä, että ne lihakset siellä takana on nyt aika finito. Ne on nyt hapoilla, ne on nyt väsyneet. Nyt ollaan hypitty. Nyt on hypitty, nyt on käytetty niitä takajalkoja niin paljon, että sieltä ei niinku... Yksi helppo tällainen pieni vielä otetaan. Mutta Oliko siinä kärpäinen? Ei. Saitko sen? ei isompaa tänään enää. Mutta sen sanon, että